on meille merkki, että ensin mennään, tilataan itsemme tuonne sivulle, tähän näin, ja sitten lähdetään menemään tänne taakse. Ready, set, go. Tervehdys kameraan. Mitä mä tässä sanon? Odotellaan jäädyttyneitä loppuun. Niin. No niin! Mitkä on fiilikset? Mahtavaa! Kerrassaan mahtavaa. Jes, oli hieno hyppy. Oikein hyvä. Oikein hyvä olo. Kiitoksia. Nyt se on tehty. Nyt se on tehty. Elämänikäinen haave. Kyllä. No niin Maarit, onneksi olkoon. Olet tänään 4.6.2008 hypännyt tandemhypyn laskuvarjon. Hyppykoneena oli Kemin laskuvarjokerhon Cessna 182, rekisteritunnus OHCHV. Hyppykorkeus tänään loistavassa kelissä 4000 metriä, vapaa pudotusta 45 sekuntia ja varjomme avattiin 1500 metrin korkeudessa. Kuvaajana oli Kalle Kostamo tänään ja lentäjänä Aimo Paso. Ja Maarit, ensi kommentti hypyistä aivan mahtavaa. Ja näin usko, että olikin. Näin oli, kyllä. Okei, toivottavasti nautit tästä hypyistä ja No ehdottomasti kyllä. Ja kiitokset. okei. Kiitokset. Ja kiitokset kuvaajalle Kallelle.